Juu, morjesta. Se oli sitten video unboxeria taas. Ja siis season 2 on kyseessä edelleenkin ja jakso, muistaakseni 12 olen tämä. Joo, semmonen, että vähän pieni tosta krapula jäi käteen tosta Tammerfestin viikonlopusta sitten, että mä koitan tässä niin kun, siis ainoa asia, mitä mä pystyn tekemään ehkä on niin kun, muodostaa ehkä jotain järkevältä kuulostavia lauseita videoihin liittyen. Joo. Meillä on tossa taas pari laatikkoa, tuolla odottelee mua ja sitten mulla on tossa postissa tullut vähän kamaa ja tietysti supersäkki, joten aletaan taas katsomaan. Niin! Alrighty then! Katsotaan ensin, mitä on postissa saapunut. Siellä on pari pakettia odottamassa, mutta nämä on nyt, mitä mulla on täällä himassa, joten tsekataan. Oi, hornankuja, saatana, tää on kyllä saakelin siisti leffa, perkele. Se on Jan Mikael Vincenton pääosissa ja tää on tämmönen ydinsodan jälkeinen science fiction elokuva. Tässä on semmonen porukka, joka on selvinnyt ydinsodasta ja sitten ne löytää totteet superautot. Ja siis superautoja kyllä tässä maailmassa todellakin tarvitaan, koska siellä on kaikkea jättiläismuurahaisia, jättiläisötököitä ja semmoisia todella raivokkaita säteilemyrskyjä. Ai saatana. Mä näin tämän joskus niinku Skiffy Channeliltä näin sen joskus ja sitten mulla on tässä tommonen jenkkiläinen Shriek Sound Blu-ray julkaisu, jonka katsomista mulla on kyllä, Shout Factory. Sen katsomista on jo jonkun aikaa, mutta niinku, täytyypä katsoa tää uudestaan, koska se on hyvin viihdyttävää 70-luvun bomb-bloitaatiota. Ja siis tämähän on tehty siis niin kuin ennen niin kuin tämmöistä Mad Max-villitystä. Että se tekee sitäkin mielessä siltä niin kuin mielenkiintoisen. Että sehän ei ollut kauheasti muodissa, että ydinsodan jälkeiset filmit vielä siihen aikaan. Joo, semmonen herkkupala. Sitten Mustan kotkan metsästys. No ainakin kansikuva on tosi siisti kyllä, joo. Tää on Nordic Videon julkaisu. Ja ei nyt varmaan mikään älyttömän harvinainen filmi, mutta tää on ilmeisesti joku tämmönen Indiana Jones -parodia. Tässä on jotain natseja viidakossa ja sitten joku kulta-aare. Ehdottomasti mielenkiintoinen. Ja siis haluan vielä sanoa, että hieno kans. Ja tästäkin piti sanoa, että huikeesti tää Showtimein julkaisema CBS Fox-kasetti, niin tässä on huikeesti kyllä hienompi kansikuva kuin tässä Blu-ray-versiossa. Vai mitä te ootte mieltä? Mun mielestä ainakin tää voittaa ihan kevyesti. Jees. Mutta semmoitteet mail callit, mennään myöhemmin sitten lisää. Mail calli on supersäkissä kenties jotain. Mutta aletaan katsoa tästä sitten laatikkoa. Oi perkele, no vittu. Mennään tällä. Eli Warner Bros. Laatikko. Sankari vai vakooja? No niin, selvästi tämmönen laatuelokuva. MGM-julkaisu, MGM-leffa, joo, Sean Connery on varmasti joskus nähnyt, ei nyt ole jäänyt mitään mieltä, mutta niin kuin tämähän nyt ei varsinaisesti ole semmoista kamaa, mitä VHS-mies yleensä käsittelee, vaan haluat harvinaisempaa kamaa, eikä myöskään tääkään Tom Selleck, Australian villilänsi, mikä se oli, Quickly Down Under, joo, mä oon tää joskus filminetiltä nähnyt, joo, ei kai tää muistaakseni kauhean huono länkkäri ollut. Ja sitten meillä on elokuva, joka ei esittelyä kaipaa. Oi saatana, Harley Davidson ja vittu Marlboro mies, jumalauta. Joka kerta, kun nämä jätkät menee johonkin paikkaan, niin aina syntyy nyrkkitappelu. Nämä on oikein kunnon juntteja, kunnon action miehiä. Ne polttaa tupakkia ja juo viina ja pokailee naisia ja hakkaa miehiä. Kunnon vanhan ajan toimintaelokuva. Ja siis mä luulisin, että useimmat tämän videon katsojista on ne joskus elämässään tämän elokuvan nähnyt. Jees. Sitten Haisaaren aarre, tää on käsitelty jo. Ja siis täytyy sanoa, tosi siisti kansi. Jabhet Kotto pääosissa. En oo kattonut elokuvaa vielä, vaikka se varmaan vuoden päivät on tuo hyllyssä ollut. Mutta kuten tiedätte, näitä kaikkia ei kerkiä katsoa. Ja sitten tää on joku tämmönen bullshit-draama-juttu, mistä mä en tiedä mitään, eikä mulla oikeastaan mitään sanottavaa. Sally Field, lastani ette saa. Se on niinku, en tiedä kyllä niinku, ei vois kyllä vähempää kiinnostaa. Sitten hei, meillä on täällä George Scott, pankkikeikka. Ja siis tää kotelo väittää itsepäisesti, että tän nimi on Bank Shot.
Mutta eikös tässä ole kyseessä Bank Job-elokuva, mistä siis Jason Statham on tehnyt sen remakein. Niin mä ainakin ymmärtäisin, että tämä on se 60-luvun filmi vai 70-luvun, mutta niin kuin, siis joo, en mä tiedä. Niin kuin, siis sanoisin, että se on Bank Job, mutta eikä niin kuin Bank Shot. Joo. Sitten Image Albert Finney. Jaha, selvä. Ok. Whatever. Sitten silmukka kiristyy. Jahas, mitäs täällä on sitten? Therese Knox, Isabella Hoffman. Mikäs tää tämmönen elokuva on? En tiedä tästä mitään. Joo. Junalastinen aseita saa terroristijoukon liikkeelle. Hallituksen agentti bla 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 osuu paikalle ja sitten tapahtuu kaikkea jännää. Wow, yeah. Sitten meillä on Mel Gibson elokuva Tequila Sunrise. Tämähän on tehty ihan suoraan, sanotaan tuossa, onko tämä Let Halviaponin aikaa vai vähän sitä ennen tehty. 89, eli siis Let Halviaponin jälkeen. Sanotaan Let Halviapon ykkösen ja kakkosen välissä tehty elokuvia. Siinä on Kurt Russellikin. Kyllä toi on katsonut joskus, mutta niin, eipä se semmonen niin muistettava action-filmi ole kuin esimerkiksi Let Halviapon tai Mad Max. Alan Arkin, Pimon pibut piiloon, poliisi tulee. No näihin ainakin nämä vanhat niin kuin videonimet, ne oli ainakin kauhean värikkäitä kyllä. Niin kuin. Pimut piiloon, poliisi tulee. Minkälaista englanninkielestä nimestä? The Mirish. Ei, mutta The Mirish Corporation vaan. Mikähän tämä alkuperäinen nimi sitten on? Clouseau. Eli siis tämä on joku tämä, joo, tämä on vähän niin kuin punainen panteri. Siis onko tämä vaaleanpunainen panteri? En mä tiedä, vittu. Mä oon ihan pihalla näistä. Joo, no en mä nyt saa selville, mikä tää alkuperäinen nimi on sitten. Kattokaa se sitten, ilmoittakaa mulle tässä kommenteissa, jos jaksat. Maikat, jaaha. Nick Nolta, Aaron Russo, Presentation. Joo, Arthur Hiller. No joo, hieman luin väärin, mutta joo, eli siis tässä on kyseessä varmaan tämmönen high school komedia. Alex Jurrell, Nick Nolte. Eli se ei nyt välttämättä varmaan näyttele koulun opiskelija kyllä Nick Nolte enää tohon vaiheeseen kyllä, mutta joo. No semmonen videokuva toi. Sitten mennään tästä rivakkaan tahtiin näitä läpi. Richard Grieco, hänen täytyy vain vapauttaa vangittu kaunotar, pelastaa koko Eurooppa ja saada lukion päästötodistus. Helppo homma, jos katseet tappaisivat. Joo, onks tää se iflu? Teen Agent, aha. Joo, eli lapsille suunnattua komedia siihen. Sehän on tosi hauska. Sitten joo, tämähän on ihan hyvä jännärifilmi, tämä Dead Calm, rasvatyyni. Siis joo, missä on Nicole Kidman ja sitten olikos tässä, tämä oli toi Jeff Faveyko on siinä toi pahisäijä. Sitten on toi Sam Neill on se sankariäijä. Joo, hyvä näyttelijäkaarti. Ja tässä oli mun mielestä hienoin kohta, mikä on jäänyt mieleen. Tämä on ilmeisesti australialainen filmi, koska se on Kennedy Millerin tuottava ja Philip Noisen ohjaama. Ja tässä on Australian näyttelijöitä. Niin hienoin kohta, mikä on jäänyt mieleen, on tietysti lopussa, kun se ampuu raketilla suuhun sitä pahista. Se on hienosti tehty. Sitten Harrison Ford, kunnes toisin todistetaan. Joo, mä taisin mennä joskus elokuviin kattoon. Mä otetaan niin kuin Indiana Jones, mutta ei tää kyllä ihan ollut. Sehän on semmonen draama-elokuva aikuisen maku. Ja se oli kyllä kova pettymys pikkupojalla silloin. Paholaisen aarre. Tääkin on tainnut aikaisemmin käsitellä, mutta tässäkin on hieno kansi. Ja Charlton Heston, se on aina varma valinta kyllä. Christian Bale siis on. Oho. Se taitaa olla kyllä Christian Balein kyllä ihan ensimmäisiä filmejä, niin kuin, jos se on tässä kyllä. Joo, 90 saattaa olla. Onko toi Christian Bale? Tosi nuoren. On se. Damn. Sitten mennään eteenpäin. Kurlisua, hyhyh. John Hughes elokuva. No okei, tässä on ollut kyllä aikamoinen kavalkaadi John Hughes elokuvia näissä mun Unboxen videoissa näistä season kakkosella kyllä. Ja siis, no James Belushi on, ei se huono ole kyllä, joo, mutta niin kuin, varmaan tonkin on joskus nähnyt. Ei jaksa sitä enempää. Oi. Sitten on Michael Dudikoff. Vittu, Dudikoff on aina kovaa kamaa kyllä. Ja Ted Post, eli Dirty Harry kakkosen ohjaaja. Siis ton Magnum Forcen ohjaaja. Ja Cannon Pictures, sehän on aina tietysti laadun tae.
En ole ihan varma, onks mä tätä ikinä nähnyt aikaisemmin kyllä. Ei voi muistaa kyllä, mutta niinku kyllä Kolan Globus tuotanto, niin pitäis olla kyllä niinku right down my alley, motherfuckers. Kasvot vedessä, joo, tää on käsitelty jo, joo, en oo katsellut vieläkään, juu, ei ole siitä mitään uutta sanottavaa. Nuori Einstein, tääkin on vissiin käsitelty jo, ja joo, ei mikään suosittikin filmi kyllä, meikäläiset, selvä. Hyvä, siinä oli eka laatikko. Noniin, seuraava laatikko, käydään sitten. Ui, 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 mitä löytyy, jo perkele! Se on joulupukki. Dudley Moore elokuvassa joulupukki. Mitä vittua. VTC-videon julkaisu oikein. No niin, tää on varmaan todella ratki riemukas perhe-elokuva. Suomen elokuvateatterissa sallittu. Joo. Loistavaa viihdettä pääosassa. Dudley Moore. Aivan saa. Varmasti on. Kauhukakarat, ei komediaa näköä taas olla vertavuotavan sydämen orpo kohti. Bad Manners. No, Nordic Video julkaisu, tämmönen vähän harvinaisempi punainen leiska tässä kannessa. Joo, no, no, varmaan. Joo, semmonen ei välttämättä mun elokuva, mutta anyway, joo. Ja sitten mennään Norseman, joo, Le Majors. Eli Lee Majors esittää tota noin niin viikinkiä, joka menee Amerikkaan. Joo, tää on niinku, se oli, vittu mä kattelin, tää, ei tästä varmaan edes paria vuotta kun mä kattelin tää, mä hämmästelin sitä, että siellä on niinku mustaihosiakin viikinkejä, että mä en ainakaan tiedä, että olisi ollut kyllä niinku mustaihosia viikinkejä, ja jotka on mennyt Amerikkaan, mutta niinku tää ei välttämättä oo ihan niinku tota noin niin kunnianosoitus kyllä millekään neukkurealismille tämä elokuva. Ei kauhean hyvä. Niinku taistelukohtaukset on kuvattu kaikki niinku hidastettuna, varmaan sen takia, että saadaan lisää pituutta, ja siis kyllä ei tippaakaan verta, kovin tylsää koko ajan, ja en suosittelisi kyllä kenellekään tätä elokuvaa kauheasti. Mutta on siinä hieno kansi kuitenkin, ja Lee Majors, niin kuin, siis kyllä tässä varmasti kalkkuna-arvoja on, niin kuin, jos niitä lähtee hakemaan. Ui, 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 Nordic Videon julkaisu Cross Country, autoiluelokuva, no niin, nyt puhutaan asiaa, tää on siistin näköinen kyllä. Mainostoimiston huippujohtaja on edessä ansaittu, kiihkeästi odotettu, pidennetty loma, loma josta muodostuu kaoottinen painajainen. Joo, joo, näyttää siistiltä, joo, ja kyllähän on aina lämmittää mieltä tämä Nordic Video logo siinä kasetin kyljessä. Lee Van Cleef, verirahat, tää on käsitelty jo, hauska filmi, mä tykkään tästä Lee Van Cleefin niin kuin tästä buddista, mikä on varmasti kyllä otettu jostain muut henkilöstä, kyllä. Väkivallan kalterit, tusina kamaa, jota on käsitelty jo. Stepfordin raportti. No niin, nyt puhutaan asiaa. Siinä on Don Johnson. Onkohan tää jotain tekoa tolle, niin kuin, tolle Stepford Wivesille varmaan. Ilmeisesti kylän robottimaiset naiset välittävät vain omasta naisellisuudesta. No jopas. Hei, tää on varmasti mielenkiintoinen skifi-trilleri. The Revenge of the Stepford Wives. Siistiä, tää on joku jatko-osa siltä. Cool. Ja vuodelta 80 ei ollut vielä Don Johnsoni päästy vielä esittämään Miami Vicea, vähän poliisia. Ei ollut ihan vielä silloin. Kauhun kierre, Lorimal home-video, aina paskan taattu laatumerkki paskasta, eli siis TV-elokuva, supertähti kokoelma, Big Partner. Big Partnerkin on aina kyllä niinku taatusti kyllä niin kuin, ei ikinä harvinainen, ja aina on paskoja filmejä, saatana. Siinä oikein on Match Made in Heaven, Lorimal ja Big Partner, hyh. Joo, ei siitä kyllä sen enempää. Miksi sen nimi on Big Partner, niin kuin iso partneri? Niin kuin, viitataanko sinä, että ollaan niin kuin, tiedätkö, niin kuin sänkypuuhissa ja sulla on iso partneri siinä? Niin kuin. Se ainakin mulle tulee aina mieleen, ja se ei niin kuin mitenkään välttämättä se kaikkein niin kuin kaunein mielikuva kyllä. Mutta whatever. Sitten meillä on tässä Trenchcoat. Ei, uskokaa minua, olen syytön. No just joo. Margot Kidder, eikös se ollut se muija, mikä oli siinä yhdessä Bondissa? Taisi olla, kyllä. Joo, tää, mikäs julkaisija tässä onkaan? Ahaa, tää on Walt Disney Home Video. Just joo, onpas ne
julkaissut niin kuin sitten tämmöisen, niin kuin näyttää selkeästi niin kuin olevan aikuisten filmi kyllä. Ei suositella alle 12-vuotiaille. No ei se sitten varmaan ole mikään Lucio Fulcin Gore-elokuva, kyllä, ei todellakaan. Stitches, no niin, tässähän näyttää olevan riemukas kansi. Lääkäriopisto, Box Office, Film ja Video Presents. Manson International, nehän on tehnyt paljon niin kuin nollabudjetin hauskoja filmejä. Jaha, täällä on heti mulkkua takakannessa, kyllä, tää on varmasti vitun hauska, ihan vitun hauska. Ja siis niin kuin ei liene kovin epäselvää, mistä niin on tää inspiraatio sitten haettu tähän elokuvaan. Joo, Stitches. Hetkinen, olikos tää Stitches, se taisi olla Esseltä videon julkaisema niin kuin eri kansilla. Jotenkin mulla tuli mielikuva, että mä oon joskus niin kuin eri kansilla käsitellyt samaa filmiä. Tuli tästä nimestä mieleen. No, en mene pistämään päätä pantiksi. Kultanainen, The Lonely Lady. Boring! Voiko seksin avulla hankittu maine ja kunnia tehdä nykynaisesta onnillisen? Jaa, wait a minute. Mitä? Okei. Siinä on joku en tiedä sitä mitään, mutta joku draama. Draaman paska se varmaan. Mitä? Kortittomat kaaharit. No niin, tää on taas tämmönen joku poliisiopiston niin kuin alajohdannainen numero 555. Eli kyseessä on varmaan joku tämmönen autokoulun apuluokka, niin kuin jatko-osa. Driving Academy. Eli siis vähän niin kuin poliisiopiston linjalla taas mennä. No niin, varmasti on taas tämmönen 80-luvun tissiä kaljaa komedia. Toivottavasti. Frank ja Jesse James. No niin. Jaha, tee on joku tämmönen lännen kuva sitten. Chris Christopherson oikein. Ja Johnny Cash. Okei, okay, Willie Nelson. No niin, siinähän on kovia muusikkomiehiä sitten. Niin kuin. Siinä on näyttelemässä, joo. Näyttelijä, laulaja, säveltäjä Chris Christopher ja Willie Nelson. No niin. Selvä. Se on semmonen juttu, semmonen jupakka. Claudia, Deborah Raffin, Nicholas Ball, Barbara Jefford. Kun rakkaus pettää ja toivo katoaa, jää jäljelle vain kosto. Vain niin. Okei. Mikähän tää design? Shoot that tiger. Ampukaa se vitu tiikeri. Ampukaa se nyt jo. Ja sitten, oi, mikä herkkupala, saatana, vankileirin manauksen orjat. Perkele, tää on semmonen filmi, mikä on varmaan yksi kauiten mun hyllyssä säilynyt filmi. Siis tää on niinku aivan mahtava tää takakansi, niinku aivan täydellistä settiä. Verta ja väkivaltaa, ruoskinnat, kidutukset ja pakoyritykset ovat vankileirin päivittäisiä tapahtumia. Huutomerkki, elokuvan väkivalta ja raiskauskohtaukset muistuttavat syvää jokea. No niin. Siinä ei paljon tarvita juonesta kertoa mitään. Pistetään tommonen piirretty kansi siihen ja sitten ilmeisesti takakanteen äijä, mihin on pistetty joku tommonen seiväs suusta läpi sitten. Muistaakseni tässä on kyseessä se, että ne pistää jotain muurahaisia tonne. Mutta joo, tästä kyllä saattaa saada vähän rankemman kuvan tosta takakansi hehkotuksesta kuin mitä se oikeastaan on. Mutta niin kuin, joo, siis manaoshan on ihan klassikko roska-elokuva kyllä, että jos ette ole nähnyt, niin suosittelen. Siinä olisi nyt toinen kappale manaosta tarjolla. Sitten mä pinon tähän näitä muuten, että mitkä mulla oli jo. Siitä saa ostella sitten, jos siltä tuntuu. Joo, mennään eteenpäin. Muutama elokuva vielä tässä laatikon. Oi. Penitentiary 2, vittu, isku vapauteen. Ei kun se oli ensimmäinen osa, mutta vittu tää koston nyrkit, saatana. Siinä on Jamaa Fanaka, perkele, se on kova jätkä. Joo, tää on hauska filmi. Ja Transvolti, varmaan aika kohtalaisen yleinen julkaisu kyllä, mutta niinku joo. Ehdottomasti tiukka elokuva kyllä tämä Penitentiary 2. Ja sekin oli jo valmiin. Oli jo ennestään hyllyssä. Oho, mikäs? Giselle! Nuoren naisen erottiset päiväunet. Star Video. Oho, tämähän saattaa ollakin jo vähän niin kuin harvinaisempaa kamaa sitten. Koko maailmaa kohahtanut erottinen mestariteos rohkeasta ja erottisesta nuoresta rakkaudesta. Yleisö ja arvostelu menestys kaikkialla. Giselle noteerattiin muun muassa arvovaltaisen varjotirlehden suosikkilistan kärkisijoille.
Vai niin, vai niin. 83 vuonna julkaistu töiki herkkupalo. Summer camp, kesäleiri. Joo, hei, tää on nähty jo. Tää on nähty jo. Teinikomedia. Ja sit vielä yksi tässä. Oho, Kene Wilder ja Richard Pryor. No niin, näähän on aina hauskat pojat kyllä. Ja tässä näyttää kyllä olevan tosi hauskat. Ne on pukeutunut oikein kananpojiksi tällä. Mänteillä menee lujaa. No niin, siinä on heti hyvä suomenkielinen titteli. Ai saatana. Aivan mahtava. Richard Pryor ja Kene Wilder. No niin. Supersäkki. Supersäkki. Putoon! Alta pois, supersäkki tulee. Ja hei, tällä kertaa meillä on vähän erilainen supersäkki. Siellä on poikkeuksellisesti on kaksi postissa saapunutta elokuvaa käsitellään tällä kertaa, joo. Mä ajattelin, että nämä on sen verran arvokkaita keloja kyllä, että niitä ei parane sillä vaan tollain vaan niinku mail callin arvostella. Vaan ne ehdottomasti ansaitsee supersäkki treatmentti. Ui, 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 mitä se tuli? Ai, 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 oi, oi, ai, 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 come on, Bennett, this is so cool, man, ai, ai, saatana, joo. Elikkä mä puhun nyt VTC Video Tape Centerin julkaisuista, mustakoteloisista sellaisista, ja Spaghetti Western julkaisuista. Ja siis tää on varmaan aikaa ennen kuin niinku, tai siis vielä kun Video Tape Center Ruotsista, Tukholmasta käsin levitti myös suomalaiset kasetit. Eli tää epäilemättä joskus niinku, tiedätkö niinku, varmaan 81, 82 näitä nauhoja on julkaistu siellä. Silloin kun Suomessa ei vielä ihan älyttömästi vielä ollut tarjontaa, mutta nää on tuonut niinku klassisen westernin Djangon ja myös lähes yhtä klassisen Mannaja ja okei. Kuinka hienot kannet näissä on. Ihan vitun siisti. Ja sitä Sergio Marquino ja sitten odotas nyt Django, siis alkuperäinen Django. Vittu, kuka se nyt ohjas? Miten mulla on tämmönen muistikatkos? Olisiko se ollut? No, oi. No, se löytyy sieltä, mutta niinku Tällaiset kasetit mulle tuli postissa ja näitä ei kyllä niinku kauheasti kyllä ole tarjolla niinku yhtään hevonvitun missään, että tota, tääkin oli semmoinen vaihtokauppa, että ei tää mullekaan ihan halvaks kyllä nää tullut sitten, että jouduin luopuun sitten muutamasta Nordicin sateenkaaresta ja se oli kieltämättä sydäntä riipaiseva kokemus. Ei se mitään. Siinä on Django ja Mannaja ja mannaa taivaasta, kyllä. Holy shit. Okei, siinä tällä kertaa video unboxeri ja palatkaapa sitten taas. Palataanpa sitten parin viikon päästä taas asioille, kun mä oon saanut tän koko saakeli läjän taas kaapattua. Ja jos tosiaan niin joltain puuttuu nämä kelat tästä, niin Saa multa kysyä niitä kyllä, koska tossa on noin, nyt on käsitelty noin yksi rivi kokonaan, siinä on enää 7 noita juustolaatikkoa jäljellä tossa ja mulla on kellari ihan täynnä, mutta on pakko näistä päästä vähän eroon näistä filmeistä, joo. Mutta hei, semmosia tällä kertaa, hyvää kesän jatkoa ja palataan.